Hei kullamurut, tämä on nyt oikeastaan ihan oikea blogimerkintä. Viime vuonna suunnilleen tähän aikaan niin mä asuin vielä Lauttasaaressa kommunissa. Nykyään mä asun Tapanilassa kaupungin vuokra-asunnossa, jossa on 2 neliötä vähemmän kuin siinä kommunissa, 2 ihmistä vähemmän kuin siinä kommunissa ja hyvin pyyhkii. Viime vuonna, vähän aikaisemmin kuin tähän aikaan, mä tein sellaisen hienon kahvivertailun, joka olisi ollut silleen, mun piti laittaa se nettiin joskus Pridein aikaan, koska siinä vertaillaan homokahveja. Mä en saanut tehtyä sitä. Mä en saanut nytkään tehtyä sitä kesäkuussa. Että vuoden vanha video tulee tässä. Joo, tänään me siis vertailemme kahveja. Eli mä olen jo pidemmän aikaa juonut tällaista Jari Sillanpää kahvia muun muassa töissä. Sitten mä tajusin, että tää tällainen homokahvien määrä Suomen kaupoissa on äärimmäisen suuri. Ja löytyy myös tällaista kahvia. Mua nyt harmittaa vähän tässä mun kahvivertailussa se, että tää on nyt kovin miespainotteinen, mutta ikävä kyllä mä en löytänyt mitään lesbokahvia. Et sitä lähinnä olisi ehkä ollut sain muumikahvi, mutta Tove Janssonin ehkä hahmotan vähän eri asia kuin Tove Jansson. Sitten mä ajattelin, että olisi voinut juoda sellaisesta mun muumimukista, missä oli vielä tuutikki. Niin sitten siinä olisi ollut 2 suomalaista, ei-heteroa, naistaiteilijaa. Mutta sitten mä ajattelin, että me juodaan mieluummin täällä diplomaattikupeista. Terveisiä Heikille, joka on lanseerannut termin diplomaattikuppi. Joo, mutta tällainen hieno asetelma mun siis täällä tosiaan on. Joo, aloitetaanpa sitten vertailu. Eli kysymys kuuluu, että onko Jari Sillanpää kahvi yhtä tällaista kaikille sopivaa, turvallista kuin istuminen lapsena vanhempien auton takapenkillä kuunnellen iskelmäradiosta Pariisi-Helsinkiä, niin onko se yhtä sellainen turvallinen maku, mikä herättää sellaisen niin kuin samanlaisia mielikuvia ihmisessä kuin Jari Sillanpää. Ehkä vähän sellainen niin kuin pikkasen jännittävämpi, koska Jari Sillanpäässä on kuitenkin tämä, niin kuin, että ei se sitten ehkä tykännytkään niistä naisista, niissä alkupuolen iskelmissä lauletaan. Että se voi olla jonkun mielestä jännittävä. Niin onko toi ehkä vähän jännittävämpi kahvi? Niin, ja onko Tom of Finland kahvi yhtä jännittävää kuin nyrkki pyllyssä. Niin, tätä me nyt tässä selvitetään. Mä oon siis tosiaan Jari Sillanpää kahvia juonut jo jonkun aikaa ja mä oon todennut, että siis tottahan on, että tämä on yhtä turvallista kuin nyrkkimatka. Mutta musta tuntuu, että mä oon nyt tämän jotenkin todella kohderyhmää tämän kahvin, koska mä oon tällainen satunnaisesti iskelmäradiota kuunteleva nostalgiaa arvostava nuori aikuinen. Ja silleen, täällä lukee, että tämän kahvin ovat kasvattaneet UTZ-sertifioidut viljelijät. Eli ympäristösertifikaatti löytyy. Jari Sillanpää kahvi on nimikkosekoitukseni valikoidusta latinalaisen Amerikan parhaista kahvipavuista. Keskitumma paahto korostaa hyvin kahvin pitkään viipyvää jälkimakua, josta voit löytää vivahduksen marjaista mehevyyttä. Joo, en mä kyllä siis, kun mä oon tätä juonut, niin on mitään marjaista mehevyyttä löytänyt, mutta siis keskitumma paahto on mun mielestä aika hyvä. Koska se ei ole niin sellaista jotenkin epämääräistä, kuin että jos juo vaaleita paahtoa, mä en tykkää yleensäkaasti vaaleista paahdosta, mutta tumma paahto oli ihan eksoottista mulle yleensä. Kyllä, turvallista kuin mökkimatka. Maistuu tosi semmoiselta peruskahvilta, siis hyvältä peruskahvilta. Joo. Maistuu peruskahvilta, hyvältä peruskahvilta. Me ollaan siis juotu tätä välillä töissä. Tämä on aika hyvä sellaista työpaikkakahvia. Ei ehkä herätä ihan hirveitä intohimoja kumpaakaan suuntaa, mutta on niin kuin aika hyvää. Mm.
kahvien välissä täytyy tietysti juoda vettä. Huhtoa kahvikuppi. Meillä on siis tiskiä, jos tuossa te ette näe sitä. Siellä on tiskiä. No ei sen itse asiassa ole tiskiä. No niin, sitten. Miltä maistuu Touko Laaksosen nimikkokahvi? Täällä lukee, että tämä on selvästi vähän jotenkin niin kuin kansainvälisempää, koska täällä nämä tekstit on englanniksi. Täällä lukee jotain tällaista faktaa Tom of Finlandista ja Tom of Finland Foundationista. Ja sitten täällä lukee, in celebration of Tom of Finland. Tom of Finland is one of Finland's most treasured art and pop culture icons. His masculine characters are a celebration of tolerance and joy de vivre. En osaa lukea ranskaa. With the legacy that is being honored through this exclusive line of coffee, this collection marks the launch of the Robert Paulik Art Roast series, paying homage to prominent artists worldwide. Joo, eli tämä on ehkä tarkoitettu sitten jonnekin. Tämä on myös keskipaahtoista. Ja täällä puhutaan myös noista latinalaisen Amerikan loistavasta auringosta ja silleen. Tämäkin maistuu ihan kahvilta. Tämä on ehkä vähän tummapaahtoisempaa kuin toi toinen. Eli sikäli ehkä niinku semisti jännittävämpää makuun. Et ehkä niinku, et jos miettii, että mitäs kahvea sitä nyt sitten vie tuliaisiksi mummolle, niin ehkä kuitenkin kannattaisi viedä siltsukahvia. Tämä voi olla mummolle välian tummapaahtoista. Tämä on ehkä myös parempaa, mutta mä en ole niin silleen kahvihivisti, että mä tietäisin, että onko tämä niinku oikeasti hyvää kahvia. Vai onko mulla vaan käynyt sellainen juttu, että kun mä oon juonut toista töissä vähän silleen niinku pohjaanpalaneena. Ja mä ehkä joskus mä teen kahvista liian laimeita kotona, että onko tämä jotain valmistusongelma, mutta kyllä mä sanoisin, että tämä on parempaa. Eli, mutta onko se taidetta vai pidänkö minä tästä vain siksi, että minä olen tällainen kummallinen, outo ihminen, joka pitää, too much information. Joo, nyt mä ajattelin sitten syödä aamupalaa. Eli tuossa Tom of Finland kahvissa on vähemmän kahvia tuolla purkissa ja se maksaa pikkasen enemmän kaupassa. Eli suosittelen, että jos olette viemässä tuliaiskahvia ystävillenne, niin ehkä viette siltsu kahvia. Mutta jos aiotte saada aikaan jotain jännittävämpää, esimerkiksi tuttavanne pitävät tummapaahtoisemmasta kahvista, niin sitten Tom on teidän valinta. Joo. Sanon koko ajan joo. Mitä opetella sanoa, että joo. No mut hei, hyvää sadepäivää.